verrattuna Hämeenlinnan Goodmaniin. Niihin vissiin on haudattu jotain keskiajan hallitsijoita tai jotain. Ei päättynyt toi reissu ihan silleen, kun ajattelin yöllä siellä hytissä heräsin. Niin se ajomatka oli oikeasti yhtä tuskaa. Hyvää huomenta, jos niin voi nyt vielä sanoa. Kello on jo 20:11 ja ollaan päästy talosta liikkeelle. Nyt ollaan menossa Livetsuurtiin eli Elävän sanaa seurakuntaan. Ja sen jälkeen niin mennään varmaan syömään tonne Saaran asunnolle ja sitten sen jälkeen lähdetään ajelemaan Tukholmaan. 11 alkaa kokous siellä Livetsuurtissa nyt, niin toivotaan olla silleen onneksi ihan hyvissä ajoin. Navigaattori näyttää, että 10 minuuttia sinne enää ajomatkaa. Täällä on niinku norminopeudet silleen tämmöisillä isoilla teillä niinku 80 ja 70kin voi olla. Ei ollutkaan 80. No 70 ja 90 ja 110. Sitten parhaaksi nähty, että on laitettu tollaiset nopeusrajoitukset. Silleen tavallaan täällä Ruotsissa on niinku paljon eroja. Tai tavallaan niinku tää yleinen maisema täällä ei ole mitenkään silleen kovin erilainen kuin Suomessa. Mutta sitten on kuitenkin tommosia niinku eroavaisuuksia. Välkomna! Välkomna! Hej, kul att se er! Välkomna! Välkomna! No niin, nyt pitää vaan, ei muuta, että se kastike pitää riittää meille kaikille, että 4 osaa. Autossa taas, kello on nyt 2:50. Syötettiin lapset vielä tuolla seurakunnalla, kun se oli siellä helpompaa, kun siellä oli syöttötuolit, kun tuolla Saaran luona ei oo. Niin sit sen jälkeen mentiin syömään sinne Saaran kämpälle ja nyt me lähdettiin tästä ajaa tonne Tukholmaan. Oli kyllä siis hauska käydä tommosessa vähän isommassa seurakunnassa, kun oma seurakunta Hämeenlinnassa on oikeasti niin paljon pienempi. Oli kyllä kiva kokemus noin niin kuin kokonaisuudessaan. Ja sitten toivotaan kanssa nyt, että Johannes nukkuisi päikkärit tällä automatkalla, kun sinne ajaa melkein tunnin tästä, niin Johanneksella olisi tässä nyt sit hyvää aikaa nukkua. Matka meni muuten ihan hyvin, mutta täällä on vähän ruuhkasta ja ajettiin äsken yhden käännöksen ohi tai ajettiin väärään suuntaan, mutta ei se nyt lisännyt matkaa onneksi kuin joku 5 minuuttia. Nyt meillä on enää 14 minuuttia jäljellä enää matkaa jollekin parkkipaikalle, mihin jätetään auto ja sitten jatketaan siitä. Keksittiin tämmönen ratkaisu, että nää istuu tämmöisessä jonossa tässä vaunukopassa. Toimii ihan hyvin. Kierreltiin varmaan 2 tuntia tuolla Tukholmassa ja sitten me istuttiin yhdessä kahvilassa vähän aikaa. Ja sit siellä tuli semmonen ihan hauska tilanne, että kun me mentiin siihen yhteen kahvilaan siinä vanhassa kaupungissa, niin sitten meidän piti Saaran kanssa mennä heti ensimmäisenä vessaan. Ja sit se kahvilan myyjä,
juoksi meidän perään silleen, että se on vaan asiakkaille se vessa, tai sit siitä pitää maksaa. Ja sitten Saara sanoi sille niinku ruotsiksi, että joo, kyllä me ostetaan siitä kahvilasta sitten, meidän pitää vaan eka käydä vessassa. Ja sitten Saara kävi vessa sekaan, ja sitten kun mä menin sinne, ja kun mä tulin takas, sitten se heti hyökkäsi se myyjä niinku mun kimppuun, että no niin, nyt sä voit valita, että mitä sä tilaat. Ja sitten mun piti siinä hetken aikaa miettiä, koska en mä ollut silleen vielä niinku ehtinyt miettiä sitä, niin sitten kun mä siinä olin hetken aikaa miettinyt, niin sitten se myyjä oli vaan, että ei sun tarvitse täältä mitään ostaa, että sä voit vaan maksaa myös sen vessamaksun. Ja sit mä olin vaan, että kyllä mun oli tarkoitus ostaa tästä, että noi muut istuu tuossa ulkona, että kyllä me tultiin tähän ihan sitä varten. Mut silleen vähän hassua, että se niinku oikein niinku odotti siinä, että koska mä tuun. No ei se missään siinä oven eessä ottanut, mutta se vähän odotti siinä, niinku, että koska mä tuun sieltä, että mä en vahingossakaan pääse livahtamaan ilmaiseksi. Mut mä en tiedä, miten se Saara pääsi livahtaa. Et siinä oli varmaan sit jotain niinku muita asiakkaita, että se ei niinku sit jotenkin kiinnittänyt huomioon siihen, että Saara pääsi livahtaa sieltä ostamatta mitään. Mutta nyt me mennään johonkin kauppakeskukseen vissiin. Mites Saara sanoi, että se on joku Skandinaavien isoin kauppakeskus. Ja siellä vissiin olisi tarkoitus ladata nyt sit autoakin vähän ja käydä sit syömässä jossain siellä. Johannes, nyt mennään hissiin. Oli hissi. Johannes. Joo, tässä on niinku muutama liike. Vähän on enemmän verrattuna Hämeenlinnan Goodmaniin. Nyt kohta ovet aukeaa, mutta ei saa mennä ennen kuin on aurinko. Nyt saa. On kyllä hienot noi valot liikkuu. Joo, on kyllä. Tein mennä tässä koko ajan. Nyt mennään autolle ja lähdetään ajaa sitten takas sinne Uppsalaan, sinne meidän kämpälle. Kello on nyt jo jotain 8, varmaan vähän yli. Siellä käytiin parissa liikkeessä ja käytiin syömässä ja lapset oli vähän aikaa leikkipaikassa. Koira haukkuu, joo. Tosiaan tämä meni siis silleen, että kun me lähdettiin sieltä Tukholman keskustasta, niin me katsottiin siellä, että tässä tämän kauppakeskuksen vieressä pitäisi olla noita autolatauspaikkoja. Mutta me ei tiedetty, vai tiedettiinkö me? Mutta me ei tiedetty, että niitä on vaan 2. Niin sitten kun me tultiin tähän, niin ne molemmat oli varattu. Ja sitten me vähän aikaa, me oltiin siinä 5 minuuttia. Ja sitten me ajattelin, että no pakko nyt jättää vasta auto tähän ja käydä tuolla ja miettiä sitten, että missä ladataan. Mut sitten siinä kun oltiin just saatu rattaat ja 1 lapsi ulos autosta, niin sitten yhtäkkiä siitä vapautuikin toinen niistä. Ja sitten huomenna on meidän viimeinen päivä täällä. Meidän pitää toi meidän Airbnb-kämppä jo luovuttaa 11. Ja sitten meidän laiva lähtee vasta illalla, oliko se vasta yli, että se 8 vasta lähtee tai jotain sellaista. Meillä on huomenna niin kuin melkein koko päivä vielä sit aikaa tossa. Mietitkö tää pari? Ai niin tää, totta. Mikä olisi paras? Tämähän on hyvä kuvausvalo. No niin. Mulla siis toimii tää hyvänä kuvausvalona, tää peilin valo. Tää oli kyllä aika hyvä. Aika melkoinen jonotus vastaan tulevien kaistalla. Siellä oli vissiin käynyt jossain kohtaa joku onnettomuus. Ja nyt toi jono vaan seisoo. Hälytysajoneuvoja vaan tulee. Niin, rukoillaan Jeesuksen nimessä, että siellä menee kaikki hyvin. Johannes, tuutko sä painaa pyykkikoneen päälle? Eikö sä tuu painaa? No mä painan sitten. Miksi tykkäätte olla siellä alla koko ajan? Mikä oikeasti lapsilla on? Mä tykkään aina olla ihan oudoissa paikoissa. Nääkin on monesti löytynyt täältä tän tason alta ja sit ne on joskus tuo keittiön pöydän alla ja kotonakin ne on monesti keittiön pöydän alla.
No niin, nyt on seuraava päivä. Kello on jotain 11:30. Ja lähdettiin äsken sieltä meidän Airbnb-kämpässä. Ja nyt me tultiin kävelemään tänne Gamla Uppsalaan, vanhaan Uppsalaan, jossa on tämmöisiä kukkulahautoja. Ja niihin vissiin on haudattu jotain keskiajan hallitsijoita tai jotain muita tämmöisiä. Täällä on ihan hienon näköistä. Noiden kukkuloiden päälle ei saa kiivetä ollenkaan. Niissä on kiellot. Nyt on siis maanantai. Me lähdetään tänään laivalla Suomeen. Me lähdetään Tukholmasta. Me tultiin siis Finnlinesilla Kapellskären kautta tänne silloin torstaina. Eikö perjantaina? Vähän tulee mieleen ehkä Turun tuomiokirkko tästä kivetyksestä. Mikä tää puurakennus on? Tiedättekö se? Eikö kellotorni? Ai kirkossa on kellotorni erikseen? Kyllä monesti se on, mä en tiedä mikä. Oi, onpa hienot noi kaaret. Vähän samaa tyyliä kuin Hämeenlinnassa. Onko toikin kasteallas vai mikä toi on? Onks tässä joku lataus? Onko se toi? Joo. Siinä ei oo niinku ollenkaan liikkuu. Niin toi on siis Scandikin hotelli. Toi on niinku, että toi on niinku... Onko se semmoista lasia, että näkee ulos, mutta ei näe sisälle? Tuleeko siitä tommonen mustan näköinen ja metallinen pinta? Tässä ollaan yli paremmat kaiuttimet kuin telkkarissa. Varmaan on siinä. Päästäisiköhän nyt hissiin? Kauheasti ollut porukkaa. Kyllä hissiin mahtuu. Sä voit ottaa ainakin tuon kärryykin. Miksi se ekalla koskaan avaa tätä? Mahtuuko sinne rattaat? Benjamin on vähän väsynyt. Käytiin äsken tuo kaupassa ja mä ostin tämmösen jonkun Nutella-jutun. Ja sit Lauri osti tämmösen ihmeen susikarkkiin lajitelman. Aika hauska. Mä en oo ikinä nähnyt tämmöstä aikaisemmin missään. Joo. Kohta me kyllä varmaan mennään nukkuun, ei me tässä varmaan ihan kauhean kauan olla. No niin, vaikka täältä kotisohvalta ei päättynyt tuo reissu ihan silleen, kun ajattelin, että päättyisi. Tultiin siis yölaivalla silloin ja sitten silloin yöllä siellä hytissä heräsin siihen, että mulla oli ihan kauhea närästyspolttelu tässä kurkussa. Ja mä en pystynyt sit nukkuun, koska se paheni, jos mä menin makaamaan. Ja sit mä siinä vähän aikaa valvoin sen takia. Ja sit musta yhtäkkiä tuntuu, että nyt oksettaa. Ja sit mä juoksin vessaan oksentaan. Ja sit mä oksensin varmaan kuin 3 kertaa silloin se yön aikana. Ja sit silloin aamulla, kun aikaisin piti lähteä sieltä hytistä, kun laiva oli satamassa joskus 7:30, niin piti 7 aikaa lähteä jo hytistä, niin sitten
mulla oli jo tosi huono olo. Ja sitten me ajettiin siitä sinne Laurin vanhempien kotiin, kun siitä oli niille vaan joku reilu puolen tunnin matka. Ettei tarvinnut suoraan kotiin ajaa 2 tuntia. Niin se ajomatka oli oikeasti yhtä tuskaa. Mä istuin lasten välissä takapenkillä, ne oli vähän ahdasta. Ja sitten ei siinä oikein saanut semmoista niinku hyvää asentoa. Niin se oli kyllä aika inhottavaa. Kun päästiin sinne perille, niin sit mä vaan makasin oikeasti koko päivän. Ja oksentelin vielä muutaman kerran. Ja sit mulla nousi kuumettakin. Ja nyt on siis seuraava päivä. Me ollaan tänään tultu kotiin. Ja tänään mulla ei ole enää ollut kuumetta eikä mitään sellaista. Vähän on semmonen puolikuntoinen olo vielä. Että ei oikein kauheasti jaksa tehdä mitään. Eikä oikein silleen kauheasti vielä ruokahaluakaan. Mutta kyllä tää tästä. Mutta joo, halusin tulla vaan vielä sanoa, että kiitos kun katsoit tän videon. Toivottavasti tää oli mielenkiintoinen, vaikka tässä nyt ei silleen meidän reissun aikana nyt silleen mitään kauhean mielenkiintoisia juttuja tapahtunut, mutta kiva jos jaksoit katsoa loppuun asti. Nähdään seuraavassa videossa sitten, kun sellaisen jaksan kuvata. Moikka!